tuo ei tule tästä mihinkään. Etelä. On niin pörrimänty. Saanko mä koulaa? The wood is used to many different things. Toilet paper, houses, sawmill do they produce what they need and many stuff. No. Ei perkele, mulla tulee nyt mutka tähän uraan. Eipä tehdä enempää mutkaa, mutta otetaan nuorista mä veetän tosta. Nyt mä en tajunnut, kun mä tuon säästöpuolisen kohta oli tarvitsen just kyllä. Missä päin olen? Olen Kainuussa. It's only -2, so not so cold here. No, ei ole. Kajaani, no. Kainuu! Saa siinä urassa olla mutkaa, mutta mitäpä vittu sitä tekemään sitä mutkaa, kun se aina kertaantuu. Niin. Suohan uraa on paljon kivempi tehdä, niin sanotusti. Se mutka aina tekee vähän perseestä. No vittumainen. Kainuu, yes. I cannot tell specific place because it's like my own safety. That only people who need to know. Oh, doesn't have to know where I am. Yeah, just there's not much. But I'm sawing it, not tearing it. There is a different. Ei vittu näitä. If you don't like this, why you watch? Go away. This is normal job in Finland. If you don't understand, go away. I don't need. Kiva. Kato se kurassa pyöriminen on ihan vitullista. Meillä onneksi on tätä lunta vielä. Perkele, kun sukaatee siellä joku vitullista. Sen näköinen mänty, että ihan suoraan sanottuna ne ei oikein houkuttele koski.